Joo, kyllä se ihan kiva. Kyllä sinne uudestaan kun tulee mentään. Mielestäni ihan kohtuullisesti toimii. Mä oon tähtäällä takaa. Enemies dropping into the air. Landes. Nice crack. Missä? Alapuolella edelleen. Täys lobi. Tää on tossa noin. Tää on ihan vitu sikki tää ase. Niin on. Räkki tohon. Portaisi. Tappoin toinen ajan siellä. Tää tulee. Räkki. Downi. Ostin sulle plattaboksi ja muniboksi. Okay. Oi. Jos on tässä suoraan eteenpäin. Mut spotattiin. Mä heitän muniboksiin, kun mä haluun se pitää savuit. Merkka. Kaasussa on joku. Asen. Hyvä. Red neutralized, you're clear. On katos. Mä pysyn katutasossa. Joku tuli sinne taloon. Ai tähän katso. Taloon. Joo. Ne on tuolla. Mä heitin jo. Mä heitin lisää savuja. Paksu maski. Hyvä. Olen yhden. Tossa oli... Mä en kerennyt ottaa se. Lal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 
Tässä on kaikki, täyslavi, täyslavi. Hyvä, 20, 20, siellä on. Kyllä. No, sanon mut suoraan, että millä hinnoilla tommosia tankataan. Niin.